Ja tervetuloa katsomaan Maideita. Tänään on aika kiva päivä. Mä aloitin aika nopeastaan aloituksenkin. Mut Miritsa nukkuu vielä, tai no tossa se yrittää hereillä, kun Pimu yrittää niinku herätellä. Ja se joutuu nukkuu yön lattialla varmaan. Miksi sä muuten nukuit yön lattialla? Oli toista. Leiri. Ja tänään, tai kohta mä laitan tukaan ja me laitettiin ihan kivasti meidän kynnet. Miritsalla vielä kivemmat. Joo, ja sitten mä lakkasin myös mun varpaan kynnet. Ja ihan pienet jutut vielä pakkaamatta, mut siis mä en oo eläessäni pakannut noin paljon. Niin kuin jos muut ei lasketa. Mä ei ole tehty vielä mitään silleen. Me ollaan tehty kaikki nämä aamurutiinijutut ja silleen ja Miritsäkin on täällä hereillä. Mutta joo, me tehdään nyt musiikällyä vähän ja sit kohta me lähdetään autoja kohti. Mä oon saavuttu nyt perille. Mulla on täällä nyt ja meillä on täällä nämä kamat. Siis mulla on ainakin ihan kuumaksi sulle. Joo, meillä on kivaa hilti. Mutta ainakin nämä tyypit, ketkä täällä on, niin täällä on ihan sikakivoja tyyppejä mun mielestä. Eli moi, me mennään hirveästi nyt kuvata. Täällä meillä on ollut vähän niinku harjoituksia aika paljonkin, että me ollaan syömässä niinku päiväruokaa ja meillä otin makaronia, kurkkua, kastiketta tällaista. Mutta joo, mä en hirveästi voi kuvitella täällä, mutta ehkä kisoissa vähän enemmän. Moikka! Ai niin, me ollaan leikitty vesilmapalloillakin täällä ja mä olin vähän märkä silloin, mutta ei se haittaa. Eli meillä on kohta kisat, ei kun kisat kuin harjoitukset. Sen jälkeen kisat 5. Ja siis mä oon ihan täynnä tätä ruokaa. Et onneksi meillä on nyt ainakin pikkutauko. Ja meillähän on pillimehut, tai no mulla on 2 pillimehua, tolla enää 1. Ja sitten meillä on vähän syödä keksejä. Ja meillä on välipalaakin. Meillä on välipalaa kaikki tuutteja, keksejä, hedelmiä, porkkana ja kaikkea tällaista. Että kyllä tulee aika hyvin syötyä. Ja mä en oikein tiedä, tää on tosi tunkkainen tää ilma. Eli moi, nyt me ollaan täällä. Tunnistatteko hänet? Ootan muuta niinku vedesin kauhealta. Siinä on hän, Onnellista Annelista. Se sisko. Joo. Oliko se Onnelin? Eiku Annelin? Eiku Onnelin, niin. Ja Onnelikin, tai siis, eikö se ole Aava? Aava on mun isosisko, joka on Onnelissa Annelissa, ja sekin on täällä. ihan. Joo. Ei se nyt tossa. Se on uimassa nytten. Joo, meillä on tosi kivaa. Me just tultiin harjoituksesta. Sä et kerro mistä harjoituksesta. No keppariharjoituksesta. Meillä on kivaa, me mennään kohta varmaan trampalle. Ja joo, me ollaan vaan valuttu hiestä täällä ja joo, tosi hauskaa. Ei vaan oikeesti on, mutta on vähän kuumavaa. Tää kuolemasta kisat. Meillä oli äsken noi koulukisat, eli Ei ollut. tai no, ei kun kouluharjoitukset ja tällaiset. Ja sitten meillä on kisat kohta. Ne piti olla jo aikoja sitten, mutta no joo. Ei niin kuin näkyy, mä en ole hirveästi kuvannut, mutta ruusukkeen sain. Ja joo. Oli kiva, me menen hoitaa hevoset ja näin. Mä käytiin just tätä maastoni vähän pienemmillä. Ja niin näkyy, vähän niin kuin kerron enemmän näitä asioita, mitä mä teen. Kun näytän näitä, mutta joo. Mut me mennään vielä iltamaastolle ja joo, ne kisat meni hyvin. Sain palkinnon. Niin sai Miritsa ja niin sai myös toi Kanerva. Mä oon vähän sekoja. Oikeesti. Kuukkeli. Iu. Iu. Eli nyt meillä on ollut vähän kaikenlaista säätöä. Elikkäs me ollaan nyt tehty kaikenlaista, eli me pystytettiin me ollaan pystytetty telttaa. Okei, se teltan kasaaminen ei ollut niin vaikeata kuin sen Ilmapatjan täyttäminen. Niin, se oli ihan hirveetä, mut siis Ja mä kuolen tänne. Ja menkää tilaa toi Fanny Paakkanen, sen kanavan nimi. Menkää kaikki tilaa sitä.
Aha. Ja meillä on ihan kiva täällä. Ja kohta me mennään varmaan tuonne telttaan. Mä en tiedä, että mitä siitä tulee, koska me varmaan naurataan koko yö. Ja joo. Me ei naurata silleen, että me naurattaisiin tähän videolle ja näytetään silleen, vaan me ihan oikeesti meitä naurattaa koko ajan. Varsinkin mua ja Janette, me ollaan koko ajan naurattu täällä. Jep. Siis niinku, mä olin eka silleen, että sä oot tosi kiltti, mutta en mä nyt ajatellut, että sä oot hauska. Nyt on Päti tulossa tonne. Onko se oikeesti poika? Täältä me sanotaan... sanotaan kukkelinkaa. Kukkiksen. Kukkiksen. Niin mä sanon Ja sitä Jantsun ja mä sanon sitä kukkeliksi. Kukkaks. Tai sit kukkikseksi. Niin, Ja sit se sanoo Janskuksi. Täytyy olla seksi meidän jonkun nimeksi. Mut joo, sen nimi ei oo siis kukka tai kukkis. Että tohon videoon ei tullut loppua. Eli minä ja Kukkis toivotettiin teille vielä hyvää yötä. Mutta sitä ei tullut siihen. Mä oon nyt saapunut kotiin. Näkyy. Ja Mirit on täällä edelleen.